jos ollaan rehellisiä, niin mä kyseenalaistan sun tavan viettää sun vapaa-aikaa. Mut silleen, jos sua kiinnostaa kuulla random, outoja faktoja musta, niin you do you, boo. Mulla on tossa Afrikan muotoinen arpi, ja se tuli siitä, kun Maija löi mua lusikalla tai golfmailalla. Ja arvista puheen ollen, mulla on myös tossa kaksi tommoista arpea. Ja koska nää näyttää silleen, että vampyyri olisi purrut mua, niin mä tykkäsin pienempänä leikkiä, että mä olisin vampyyri. Ja itse asiassa Maija-arvet voi todistaa sen. Mä oon asunut Uruguayssa noin 3 vuotta mun iskän töiden ansiosta. Ja silloin kun mä mentiin sinne, niin mä en osannut ollenkaan espanjaa enkä englantia, josta päästään seuraavaan faktaan. Elikkä koska ne tunnit oli niin hirveän tylsää, koska mä en ymmärtänyt mitään, niin mä opin tosi paljon uusia asioita itsestäni. Eli sen, että mä osaan heiluttaa mun korvia. That's how you get. Mä en yhtään tykkää vaihtaa lakanoita. Ja siis se on mun mielestä niin raskasta, että se niin kuin menee oikeasti urheilusuorituksesta. Joskus viime vuonna mä harjoittelin Leijonakuninkaasta yhden kohtauksen ulkoa. Ja mä annan teidän kuulla sen nytte. Hakuna Matata? Joo, se on Matata. Mikä on Matata? Niin kuin Otto, mutta ei sinne pääkään. Kuule Spiri, mä sanat ratkaisee kaikki sun ongelmat. Just niin, katso tätä pumpaakin. Kun hän oli aivan pien, kun mä olin aivan pien. Toi nyt meni vähän miten meni, mutta mun mielestä toi oli silti aika hyvin. Shut the fuck up. Ja ulko-osaamisesta tuli mieleen, että mä osaan myös Ievan polkaa ulkoa. Se oli tosi hyvä kirjoituksissa, kun mä yritin niinku tehdä jotain tehtävää, mutta sitten nämä kummatkin rupesi soimaan mun päässä. Oh, miksi mä oon näin idiootti? Siis mähän saa mun kyynärpäitä yhteen. Kattokaa nyt tätä. Tää on ihan hirveetä. Mä tiedän, että mä näytän nuorelta. Mä Laura viimeiseksi sitten, kun 20 vuoden päästä te kaikki näytätte 50-siltä, mut mä oon edelleen 20. Mä oon ollut yhden kesän kesäteatterissa, ja mulla oli silloin yksi repliikki, ja mä annan teidän nähdä nyt sen kohtauksen. Elikkä se näytelmä kertoi mielisairaalasta, ja mä olin yksi mielisairas potilas. En tiedä, pitäisikö tappaa itseni, vai kaikki muut. Mä olin 12 vuotta silloin. Tiettäkö, kun Spotify ehdottaa jonkinlaisia biisejä sun soittolistalle? Niin mun soittolistan kaikki ehdotetut biisit on niinku Shrekin soundtrackia. Mä sain vuosia sitten Annabelle-nimisen nuken. Ja se aina sanoi äiti ja itki, jos sitä silleen niinku painoi semmosesta napista, että se ääni kuuluu. Mutta sitten tämä Maija kerran laittoi sen kylpyyn. Siis nuken, joka toimii pattereilla. Sen jälkeen se nukke rupesi itkemään ja sanomaan äiti. Ihan randomisti, että vaikka kukaan ei koskenut sitä, niin se vaan rupesi itkemään. Esitin sille nukelle, että mä rakastasin sitä oikeasti. Siis sen takia, että se ei tekisi pahaa mulle tai mun perheelle. Maijalla, joo. Ja sit kun mä olin voittanut sen luottamuksen, niin mä vein sen vintille. Ja itse asiassa sen jälkeen mä oon ruvennut näkee hirveästi painajaisia vintistä. Mä sain juotua tämmösen omenamehun mun mielestä aika nopeasti. Ja tämmönen ekstra fakta on se, että mun kotiavaimissa on pullon avaaja samassa. Mun mielestä aika nopeasti. Mä oon harrastanut partioa 12 vuotta. Elikkä mä saan nuotion syttymään ihan tosta noin vaan. Mut se johtuu siitä, että mä oon niin kuuma. Ja mä aion havainnollistaa tätä nyt kynttilällä. Ekan kerran kun mä ostin alkoholia, niin se oli Virossa superalkasta. Tai siis mun mielestä se oikeesti cool, että silleen niinku ekalla kerralla tulee kunnolla. Siis mä oon oikeesti aivan älyttömän hyvä nukkuu. Mä pystyn nukkumaan ihan missä vaan. Mut toisaalta se uni on kauhean levotonta, koska mä siis niinku puhun, kiljun, huudan, pyörin. Ja ilmeisesti myös strippaa unissa, koska mä oon monesti aamulla herännyt siihen, että mä oon ottanut... Mitä? Mä oon vaan siis niinku yöaikana ottanut mun paijan pois. Elikkä silleen... Mä pystyn tekemään vaikka mitä unissani. Vaikka mä... Älä nauraa. Vaikka mä tuomitsin sut tän videon alussa siitä, että sä katot tätä mun videoa, niin mä arvostan sitä oikeesti tosi paljon. Oliko, minkä takia mä näytän näin kamalalle? Se ei varmaan johtuu sun naamasta. Heippa! Ja
antakaa, kun mä havainnollistan tätä kynttilällä. Jee, vielä. Tietysti tehdään silleen niinku tää... Chokkistaa!